Hei, tässä videolla annan tehtäväharjoituksen esitystä varten. Eli annan ne ikään kuin käytännön ohjeet, miten tämä esitys tehdään. Ja kyse on sitä luokkaesityksestä, joka tehdään siis samasta aiheesta kuin mistä teette omaa osuuttanne tässä Venäjästä kanssa tehtävässä yhteistyössä. Tässä on 5 osaa. Käy läpi esityksen tehtäväohjeen. Suluissa näkyy, missä kohtaa löynnissä tämä asia on näkyvillä. Miten valitset päivämäärä esitystavan. 3. Miten maksimiarvosana riippuu esitystavasta. 4. Mitkä on esityksen arviointikriteerit. Ja 5. vielä 2 työkalua tämän tekemiseen. Ja yksi työkaluhan näkyy tässä, eli tämä Screencast-O-Matic. Täällä on mahdollista tehdä tällainen esitys. Tämä on ilmainen ohjelma, eli esitys, jossa näkyy nurkassa esiintyjä tai ei näy esiintyjää. Tai näkyy pelkkä esiintyjä eikä PowerPointia ollenkaan. Tässä on 3 muodia. Tällä voi tehdä maksimissaan 15 minuutin videoita tämän ohjelman ilmaisversiolla. Ja aloitetaan varsinaisesta tehtäväohjeesta. Ja tehtäväohje löytyy pakollisten tehtävien laatikosta, eli se Obligatory Tasks-laatikossa otsikolla Presentation. Ja niin kuin otsikosta näkyy, tämä esitys yhdessä tämän videon kanssa on 30% teidän kurssiarvosanasta. Tuossa alussa on tämän aiheen linkitys 3 eri tehtävää selostettu. En puutu siihen, vaan mennään suoraan tähän varsinaiseen esitystehtävän ohjeistukseen. Ensinnäkin aihe on se teidän oma ala-aihe tässä ryhmätyössä, mutta kun se ryhmätyövideossa teillä on 2 minuuttia aikaa sanoa sanottavanne, niin tässä teillä on vähän enemmän. Eli tämän ohjeen pituus on 5-7 minuuttia. Jokainen saa yksilöllisen arvosanan tästä. Ja tässä on mahdollisuus tehdä se 3 tapaa ja menen niihin tapoihin myöhemmin. Kaikissa tavoissa on muutama hyvä perusasia syytä muistaa, mikä tekee esityksestä selkeän ja hyvän. Ja ne on tuossa 5 bullet pointilla ilmaistu. 1 on lukemisen välttäminen. Toinen on niin sanottu signposting, eli se, että osoitetaan kuulijalle, miten se esitys etenee. Esimerkiksi kerrotaan, että tässä oli kaikki, mitä on sanottavan tästä aiheesta, ja nyt siirryn seuraavaan aiheeseen. Tai se on myös signpostingia, mitä tein tämän oman esityksen alussa, eli kerron alussa, että tässä tulee olemaan 5 eri osaa. 1 on se, että ei puhu samalla tavalla kuin kirjoittaa. Ja tähän palataan myöhemmin. 4 on yritys pitää yksinkertaisena. Ja tämä oikeastaan liittyy myös siihen, että ei käytä samanlaisia rakenteita kuin kirjoituskielessä. Ja viimeinen on se, että havainnollistaa sitä, mitä sanoo. Että ei esimerkiksi PowerPointit ole pelkkiä listoja tekstistä. Näihin kaikkiin aiheisiin siitä, miten tämä esitys kannattaa valmistella, erityisesti kun se tekee englanniksi, niin niihin on neuvoja toisella videolla, joka on myös tällä alustalla. Ja niin kuin sanoin, niin on 3 eri tapaa tehdä tämä esitys. 1, mitä toivon tietysti, että mahdollisimman moni tekee, on live-esitys. Eli nyt kun ollaan korona-aikana, niin sehän tapahtuu niin, että te pidätte samalla tavalla esityksen AC:ssä, kun minä pidän tuntia siellä. Eli te saatte esiintyä oikeudet ja voitte näyttää omat PowerPointtien siellä. Tässä yhteydessä olisi myös toivomus, tässä yhteydessä kun pidätte esityksen, niin tosiaan olisi toivomus, että näyttäisitte myös naamanne, ette olisi pelkästään ääneen kanssa esillä.
Toinen vaihtoehto on tehdä sellainen PowerPoint, missä te esiinnytte kasvojen kanssa. Videotyöesitys, se voi tehdä PowerPointin avulla, se voi tehdä Screencast-O-Maticillä, eli videotyöesitys, joka jätetään tuonne Learn-Now foorumille. Ja minimi on PowerPoint, jossa on teidän ääni. Jos te pidätte live-esityksen, maksimiarvosana on 5. Jos te teette videon, jossa te näytte kasvoinenne, maksimiarvosana on 4. Jos te on pelkästään PowerPoint, jossa on äänet, maksimiarvosana on 2. Jos te pidätte live-esityksen ja teitä on useampi samasta ryhmästä pitämässä live-esitystä, niin on tietysti kiva, että pidätte sen samana päivänä, mutta se ei ole välttämätöntä. Eli teidän ei tarvitse mukautua sen muun ryhmän esitysaikoihin eikä esitystapoihin. Jos joku haluaa pitää live-esityksen ryhmästä, joku toinen haluaa jättää videon, se on ihan okei. Tämä on jokaisen yksilöllinen valinta. Mennään tuohon konkreettisesti päivämäärä esitystavan valintaan. Se löytyy laatikosta Group Task. Group Task-laatikossa toiseksi alimmaisena on tällainen wiki. Choose a method and time for in-class presentation. Ja sieltä löytyy tämä laatikko. Ja tässä on idea, että laitatte sen nimenne, aiheenne, sitten valitsette esitystavan, onko se live, onko se video, jossa kasvot on esillä, vai onko se PowerPoint, jossa on vain ääni. Näille video- ja PowerPoint-esityksille, niiden jättämiselle foorumille on deadline 26. marraskuuta. Live-esityksille on 3 päivämäärää 19. 26. marraskuuta ja 3. joulukuuta. Jos te olette samaan aikaan esiintyy livenä muita samassa ryhmässä olijoita, niin laittakaa sitten nimen tuohon samaan ruutuun, niin se on tietenkin kätevintä, että esiinnytte yhdessä siinä kohtaa. Vaikka ne teidän aiheenne olisi ehkä silleen eri kohdasta videota, eikä ne liittyisi niin elimellisesti toisiinsa, niin se on kiva, jos kuitenkin olette sen luokkaesityksessä samassa. Tästä olikin puhetta, että miten maksimiarvosana riippuu esitystavasta. Eli live-esitys tunnilla AC-väityksellä maksimiarvosana on 5. Sellainen videossa esiinnytte itse maksimiarvosana on 4 ja sitten PowerPoint-ääneen maksimiarvosana on 2. Toki tämä ei tarkoita maksimiarvosana, että se arvosana on maksimiarvosana, vaan esityksiä arvioidaan 2 näkökulmasta. Toinen on se kielitaidon taso ja toinen on se, miten se toimii esityksenä. Ja toki nämä 2 tietysti limittyy toisiinsa, mutta katsotaan niitä vielä erikseen. Housekeeping ja Tool-laatikossa on linkki eurooppalaisiin taitotasoihin ja B1 on, joka näkyy tuossa taulukossa, on tällainen tyydyttävän taitotaso. B2 on hyvä taitotaso ja C1 on erinomainen taitotaso. Eli nämä on semmoista, mitä kielitaito osoittaa siinä esityksessä. No, näinhän me kuitenkaan sille, että jos mä ostan hyvää kielitaitoa C1-tasolla, niin mä saan kiitettävän esityksen. Mä olen nähnyt esityksiä, joissa puhujan kielitaito on ilman muuta C1-tasolla, mutta ne on silti jäänyt esityksenä vaatimattomiksi. Esimerkiksi sen takia, että koko esitys on ollut sitä, että esiintyjä on lukenut tekstiä nopeeseen ääneen paperilta, mitä pitää ehdottomasti välttää. Ja silloin arvosana on jäänyt aika kauas kiitettävästi. Toisaalta mä olen nähnyt esityksiä, joissa se kielitaito on ehkä tuolla tyydyttävällä tasolla, tuolla B1-tasolla, mutta se esitys on tehty niin hyvin, niin selkeästi, niin vakuuttavasti, että se arvosana on kivunut hyvinkin korkealle. Eli tämä on tietyllä tavalla niin yhdistelmä, hybridi tätä kielitaidon tasoa ja esiintymistaitoa. Ja katsotaan hetken kuluttua niitä arviointikriteereitä,
joilla se konkreettisesti tämä esitys arvioidaan. Ja näähän löytyy sieltä samasta kohtaa kuin esityksen tehtäväohje, Obligatory Tasks, eli kun sen klikkaa auki, niin siellä näkyy se arviointisabluuna. Eli otetaan täältä tehtävänanto. Sitten mennään kohtaan arviointi. Ja täältä löytyy tämmöiset kohdat, mitä arvioin sitten 0–5. Käyn pikaisesti ne läpi. Tässä on yleisvaikutelma, milloin on aloitus. Sitten on ihan puhtaasti kielisiä asioita, ääntäminen, intonaatio ja rytmi, korostaako luonnollista puhetta vai onko se tasaista puuroa. Ja tämä seuraava oikeastaan liittyy siihen, kuulostaako se puheelta pikemminkin kuin lukemiselta. Sitten on kielioppi, sanaston käyttö ja vaikeiden konseptien selittäminen, vaikeiden käsitteiden selittäminen. Miten kuvalliset apuneuvot tukee sitten sanomaa, onko se pelkästään koristeina vai helpottaako ne ymmärtämistä. Onko diat oikoluettu vai onko siellä paljon kirjoitusvirheitä. Sitten on tämä signposting, eli miten osoitetaan kuulijalle tämä esityksen rakenne. Pidetäänkö kuulija mukana kertomalla, että mistä puhutaan. Miten tehdään lopetus. Onko se esimerkiksi ihan sellainen hieno yhteenveto, että mitä esitys piti sisällään. Onko se edes jonkunlainen lopetus vai loppuuko se kananlento seinää viimeiseen faktaan. Ja yksi asia, kuinka helppo esitys oli ymmärtää. 2 työkalua videoidun esityksen ääneisen PowerPointin tekemiseen niille, jotka ei pidä tunnilla live-esitystä. Kuten sanoin, toinen on Screencast-O-Matic. Laitan siihen linkin tuonne työkaluboksiin. Eli sinne pitää kirjautua, rekisteröityä, mutta se ei maksa mitään ja sillä pystyy tekemään tämän tyyppisiä videoita kuin te juuri nyt näette. Toinen on se, että yksittäisiä PowerPoint-slaideihin voi laittaa sitten itse vaikkapa kännykällään kuvaaman video, missä puhuu, niin se voi upottaa sinne. Siihenkin laitan ohjeet. Mä pidän itse tätä Screencast-O-Maticia. Tämä on äärimmäisen helppo oppia käyttämään. Tässä ei ole mitään mutkikkaita juttuja. Tämän käytön oppii 5 minuutissa. Ja tässä on tosiaan 3 eri moodia. Joko tämä, että puhuja on nurkassa, tai se näkyy pelkkä puhuja, tai näkyy pelkkä PowerPoint. Tämä video päättyy tähän, mutta muistakaa, siellä Learnissa on myös toinen video, missä puhutaan siitä, että miten tämä kannattaa tämä esitys valmistella, koska kyseessä on vieraskielinen esitys ja ollaan tilanteessa, jossa sekä puhuja että yleisö käyttävät sitä esityksen kieltä vieraana kielenä. Minkälaisia asioita pitäisi on erityisesti ottaa huomioon? Kiitos. Tämä päättyy tähän.